Korealaisen voi hyvinkin kyllä haastaa sitten tässä kuviin tuleva Venäjän Aleksandra Soldatova. Hyvin vaihtelevia esityksiä on häneltä nähty näissä kilpailuissa. Kultaa tuosta keiloista ja sitten taas vähemmän onnekas oli tuo pallo. Nyt toivotaan Sashalle onnistumista tämän nauhan kanssa. Tämä vaikea lopetus tähän 4 kierroksen piruettiin, tasapaino sinne perään. Tässä myös hyvin vaikea yhdistelmä piruetti tuolta attitude-asennosta syvälle taakse taivutus piruettiin. Ja näin siitä viimeinen riskikin tuli nappiin kiinni. Pientä sotkeutumista tuossa viimeisessä osassa, eikä hän saanut aivan tuota viimeistä vaikeusosaa tehtyä. Sisukkaasti yrittää Soldatova saada vielä viimeiset vaikeusosa liikkeet, mutta aivan ei mene nappiin tuo loppu. Muuten ohjelma oli siistimpi kuin tuossa neliotteluvaiheessa. Silloin aika paljonkin haparointia juuri tämän nauhan kanssa tuli hänelle. Tässä tuo yhdistelmä piruetti, josta lähdetään syvään taivutusasentoon ensin tuon attitude-piruetin jälkeen. Ja tässä tuo harmillinen lopun sotku. Ja tietysti siellä myös kolkuttaa takaraivossa se, että musiikki on loppumassa ja pitää ehtiä loppuasentoon. Soldatova 18.350 ja Soldatova kakkoseksi.